Älä pelkää. Leijonan täytyy päihittää ensin minut. Kaikki hyvin, pikkuinen. Taasko sinulta on yksi karitsa karannut? Eliab! Et ikinä usko! Leijona ajoi meitä takaa ja minä löin sen! Taasko sinä kerrot tarinoita? Isä kaipaa sinua. Samuel, kuuluisa profeetta. Ei nuorimmaiseni voi olla se oikea, vasta poika. Mutta vanhin poikani Eliab on urhea. Ei. Herra on valinnut Daavidin. Daavid, sinusta tulee eräänä päivänä Israelin kuningas. Kuka sinä luulet olevasi? Riku, mahtava soolo! Sä voitat koko kisan! Hei! Minusta tulee koulun bändin seuraava solisti. Sun on turha edes yrittää. Hei! Yksikseen on helppo soitella, mutta lavalla alkaa polvet tutista. Opettaja? Mitä? Ensimmäisenä koulubändin kitaristiksi pyrkii Riku Piipari. Hyvin menee, Riku. Muista, olet huippu. Anna mennä vaan. Mikä nyt tuli? Oot hyvä kitaristi. En ole soittanut koko koululle. Mä en enää halua koskeakaan kitaraan. Riku, onpa mukavaa kun tulit kotiin. Riku lähti lavalta kesken pois. Anu, lupasit, että et kertoisi. Mitä? Mä kerroin Ismolle. Se on robotti. Ei sitä lasketa. Minulla on puuttuva kieli. Nouse ylös siitä. Kun Ismo on virittänyt kitaran, ehdit vielä osallistua kisaan. En mene. Sitä paitsi kisaan osallistuminen oli sun idea. Tosi huono idea.
En soita enää koskaan, Anu. Älä nyt niin sano. Sehän oli vaan ihan pientä hermoilua. Ei ollut. Tonihan sen sanoi. Osaan soittaa kotona, mutta en uskalla nousta lavalle ja soittaa isolle yleisölle. Superkirja! Voi voi, pidä se visusti taskussa. Mahasta kipristä jo valmiiksi. Riku, jos jäisin kotiin vain tämän kerran. Vien teidät tapaamaan suurta sankaria, jolle Jumala antoi erityisiä lahjoja. Katsokaa tarkkaan ja kuunnelkaa valppaina. Superkirja, meillä ei oikein aikaa tähän! Ismo, tunnistatko täältä ketään? Jaa, sinut olen joskus tavannut. Edessäni on vieras otus! Vaara, vaara! Hassu Ismo, viritä tunnistimesi ja kerro missä ajassa ja paikassa me ollaan. Geosensorieni mukaan putosimme Bethlehemin lähelle. Etelä-lounaissuunnassa on asemissa 2 suurta armeijaa. Ja matkustimme 3000 vuotta ajassa taaksepäin. Armeija! Sehän on huippua. Ei minusta. Onko vihainen karhu huippu? No mistä karhu tänne tulisi? Voi kun tietäisin, mutta tuolla se ärjyy! Käynnistä puolustusmekanismi! Se, joka puolustaa meitä! Wow! Tapoit karhun lingolla! Mun pitää hankkia samanlainen. Puolustusmekanismini näyttää toimivan edelleen! Kiitti, olipa sinusta apua. Kuka olet? Olen David. Ja minä Anu. Minä olen Riku. Minä olen nälkäinen! Mitä? Laura jäi väliin! Hei, kiitos avusta äsken. Koittakaa pysyä kaukana karhuista. Mihin oot matkalla? Vien ruokaa velilleni, jotka sytyvät filistealaisia vastaan. Mahtavaa! Hei, liitytäänkö seuraan? Riku ei uskalla soittaa parille kaverille, mutta haluaa välttämättä sotatantereelle. Joo, hyvä idea. Ootko koskaan ollut oikeassa taistelussa? Perheeni mielestä olen liian nuori siihen. Kelpaan vain lammaspaimeneksi. Hei Ismo, odota. Sun täytyy viedä meidät takaisin kotiin. Rikun pitää esiintyä ennen kuin koko kisa on ohi. Anu, kotiin ei pääse ennen kuin superkirja tulee hakemaan. Mutta jospa vielä olisi joku keino. Ismo, tää on tärkeää. Toisaalta Einsteinin suhteellisuusteoriasta voisi olla apua. Niin vai? Jos lennän valoa nopeammin, liikun ajassa eteenpäin. Onpa kaverisi kummallinen. Joo, toi ei ole vielä mitään. Israelilaisten leiri on tuolla alhaalla. Etsitään hänelle valeasu. En tarvitse valeasua, olen oma itseni. Jos menet tuonne haarniskassa, joudut mukaan sotaan. Sotaan! Olenkin vain pikkupoimen poika. Söte, pelkuri. Kuka se oli? Kuunnelkaa tarkkaan, Israelin kirput.
lähettäkää mies taisteluun. Voittakaa kaksintaistelukentällä, niin me ja Jumalamme antaudumme Jumalallenne. Tule tänne vain! Nitistän sinut yhdellä kädellä! En suinkaan itse taistele. Vastassa on Goliat! Gatin, hurjin, jättiläinen! Heittäytykää polvillenne, israelaiset! Te olette nyt tuhon omat! Heikko jumalanne ei voi teitä pelastaa! Miksi te juoksitte karkuun? Miksi ei kukaan taistele? Eikö Jumalan armeija pärjää yhdelle miehelle? Mitä puuhaat täällä, pikkuveli? Eliab. Emme tarvitse sinua. Palaa laumasi pariin. Häh? Ajatko minut pois? Minähän vain kysyin, miksi... Mene. Ei sota ole leikkiä. Miksi armeija on tullut tänne? Minkä puolesta te taistelette? Jos ette nouse jättiä vastaan, minä nousen. Mitä? David, se on vaarallista. Herra on valinnut minut ja minä olen valmis. Armeija on suunniltaan pelosta. Vastustaja lähettää sotilaan ja me lähetämme omamme. Se, joka vie taistelun, voittaa sodan. Eikö ole ketään, joka suostuisi kaksintaisteluun? Kuningas! Herras on tarjoutunut haastamaan jättiläisen. Hän on harjoitellut jo sotimista. Lampaiden kanssa. David, paimen poika! Minulla ei ole aikaa pilailla. Viekää poika pois. Kuningas Saul, minä en pelkää sitä filistealaista. Mutta mihin nuori poika pystyy? Mihin poika ei pystyisi, kun Jumala on hänen kanssaan? Kuningas, Herra auttoi minua voittamaan leijonan ja karhun. Hän antoi minulle voiman. Hän kyllä pelastaa minut jätin käsistä. Uskaltaisitko yksin? En. Herra on kanssani. Hyvä on sitten. Mitä? Onko kuningas se on? Ei tässä ole järkeä. Hiljaa siellä! Minä päätin näin. Huomenna kohtaat Goljatin taistelussa. David, suojatkoon Herra sinua. Hei, soitat hyvin. Soitatko itse? Joskus. Miksi et soita usein? Toiset ei pidä mun tyylistä. Soitatko muka kavereillesi? Minä soitan hänelle, jolta sain kykyni. Soitan Jumalalle. Miksi en ottanut kitaraa mukaan? Kiitos, Ismo. Vai mitä? Huomaa, että sinulla on musiikin lahja. Kiitti, samoin. Eikö olekin tarkoitus, että käytämme lahjaa hänen kunniakseen? Kai on. David,
Kaikki ajattelee, että et voi voittaa Goljatia. Mutta itse uskot, että voitat. Olen varma, että Jumala on kanssani. Hän antaa voimaa, kun minulla ei ole. Ihan kuin soittaessa. Käytä taitoa, jonka olet saanut. Voit soittaa ilman pelkoa. Jos Jumala antaa taidon, niin jättiläinen, esimerkiksi yleisö, ei voi mitään. Niin se juuri menee. Ei tästä tule mitään. Harriska ei sovi. Olkoon sitten. Ota edes tämä kilpi. Jumala on kilpeni. Hän on niin yksin tuolla. Kuule, eihän yksin ole. No niin, löytyykö Israelista yhtään rohkeaa soturia? Sankarit janoon päin! Minä taistelen. Kas, poika, olet kovin nuori. Älkää viitsikö! Minä pyysin soturia, mutta lähetitte tämän! No pelkäättekö pientä soturia? Selvän teki. Goliat! Aamiainen on katettu! Daavid tuskin selviää hengissä. Menen tuonne. Tänä päivänä Goliat, Herra antaa sinut minun käsiini. Pian soturijoukkonen joutuvat lintujen ruuaksi. Pikkuinen kirppu, nitistän sinut. Sitten jauhan luusi murusiksi. Pysähdy, jotta voin iskeä sinua. En. Taistelu on Jumalan. Goliat, et voita minua. Päiväsi ovat luetut. Tulet vastaan miekan kanssa, mutta minä tulen Herran Jumalan nimessä. Jumalasi on heikko. Jumalani ei ole heikko. Hän voitti! Selviydyt voittajana! Näittekö? Minun pikkuveljeni Daavid surmasi Goljatin! Kukaan ei olisi uskonut, mutta Jumalan avulla hän voitti! Riku, lähdetään! Soperkirjat oli! Oi, en pidä tästä laisinkaan!
tuotiinko meidät koululle? Kilpailu on ohi. Soitatko mukaan kavereillesi? Minä soitan Jumalalle. Jos Jumala antaa taidon, niin jättiläinen, esimerkiksi yleisö, ei voi mitään. Ismo, anna kitarani. Nyt näytät niille. Miten sä yrität? Hei kuulkaa, en voinutkaan soittaa. Multa katkesi yksi kieli ja mua hermostuttikin. Voinko yrittää vielä kerran? No et! Onnittelut solistille. Jeesus, sä voitit kuoleman ja pelastit näin maailman. Anteeksi anna syntini, o ystäväni, Herrani. Uudeks teet hän kokonaan ja autan nyt sua seuraamaan. Uudeks teet hän kokonaan ja autan nyt sua seuraamaan. Jeesus, sä voitit kuoleman ja pelastit näin maailman. Anteeksi anna syntini, o ystäväni, Herrani. Uudeks teet hän kokonaan ja autan nyt sua seuraamaan. Uudeks teet hän kokonaan ja autan nyt sua seuraamaan. Uudeks teet hän kokonaan. Autan nyt sua seuraamaan. Uudeks teet hän kokonaan, aivan kokonaan. Ja autat hän nyt mua sua seuraamaan. Lähdetään, nouset tuuleen, jostain kuulen superkirjan puhuvan.